No niin, nyt tultiin tänne K-Marketin. Katsotaan täältä, onko täällä jotain halpaa. Ja se, eikö täällä jotain halpaa tällä osastolla vaikka? Joo. Joo. Siinä on yksi paperiosasto, joo. Ja aineita. Joo. Ja ne on taas pää. Joo. Ja näin päin pois. Siinä olis kesäjonna. Joo. Siinä on jätski. Joo. Lähetäs kotiin. Lähetäs kotiin.